Hei kaikki, se on Arska Pelisyseska täällä ja laitetaan Heartcoldin jakso tulille ja olis rakettiryhmän pieksemisaika. Ahahaha, kuinkas tylsää, nyt tapellaan. Tänne rakettiryhmän sen yritykset ovat aina surkeita. Ja sieltä tulee Arbok heti meille kova haaste. Laitamme Thunderin. Ja Thunder osuu. Ja se vie sen ykkösellä. Diogonilta toi Expecer pois. Hetkinen, nyt on taas pois. Ja vaihdettiin sit samalla tämä Guilava kärkeen. Olemme rakettiryhmää. Me aiheutamme ongelmia. Oo, pelottaako? Ei yhtään. Ja te aikuiset häviätte lapsille, ette te voi olla noin surkeita. Onneksi on olemassa teitä parempia rikollisjärjestöjä. Kuten esimerkiksi Steel Flare Galactic, niillä on aika paremmat suunnitelmat. Mutta Galacticilla oli hullumpi idea perustaa vaan uusi ulottuvuus. Tai maailma. Tai no, maailmahan se oli, mutta... Niin. Heracross laittaa meille Brick Breakit, ja me ollaan harvinaisen ylilevusia kaikki. Tästä nyt täytyy tulla jonkunnäköisen pituinen, koska... Nyt kun Arslokessa on taukoa, niin kauan kunnes me voitetaan Lance, niin me pidetään tästä taas tauko ja sitten jatketaan kantossa. Viimeistään talvella jatketaan taas, ehkä. Plus monohaaste-äänestys on päättynyt. Ja tulokset julkaisen sitten descriptionissa, enempää sitten viitsi. Kertoo, että... Elikkä ne tulee peleistä Platinum, Heart Gold, Soul Silver ja Black ja White. Ja sen tarkoitus on käydä... Mä näytän vaan videot näistä salimatseista, et... Salimatsit ja Elite Four ja Champion ja sun muuta. Taidaan ehkä rivalmatsitkin pistää sinne, tai jotkut erikoiset boss battlet. Nekin vois itse asiassa näyttää. Ja ne tulee ihan suomekset. Eihän tää. Kun ei osaa tätä englantia niin kovin hyvin, niin... Nyt olisi sitten varaa opetella. Ja rakettiryhmä on siis vallannut tämän Radio Towerin itselleen. Tää tulee Grimer. Josta kehittyy Muk. Ja Muk on ihan siisti, kun räppää. Se näyttää sit, kun se räppäisi vasemmalla kädellä. Siltä se nykyään tuntuu. Laitetaan Flame Wheel taas. Ja nyt meillä on varaa käyttää näitä. Hyvä juttu. Ja sitten tulee uusi Grimer, jatketaan taistelua. Ja tää kehittyy levelillä 36, et... Viimeistään ennen viimeistä salia tää on jo kehittynyt. Viimeistään seuraavassa jaksossa ehkä kehittyy. Ei tiedä. Näkee sit. Laitetaan Swift. Koska tän se oppi kehityksen aikana. Ja se viimeistelee hyvä juttu. Ja sieltä tulee sit Muk. Joo, vasemman käden työtä se on sitten taas. Otetaan Fire Blast, kun tuli sekin ostettua tuolta Goldenrodista offscreenilla, kun ikävästi emulaattorin tämä talletus tästä läpipelusta katosi ja
joutuisi vetää kaikki uudestaan samat sukupuolet ja samat pokemonit ja genderit ja niin sukupuoli ja kaikki. Abilityt ei ole samoja, et se olisi aika mahdotonta. Ei voinut voittaa. Ja kuka soittaa meille? Se on Mutsi. Se on lähettänyt taas kamoja, täytyisi käydä hakemassa ne. Käymme hakemassa tämän rakettiryhmätornin jälkeen ja nyt tallennetaan hetki pieni. Täällä ollaan taas jo ihan varmuuden vuoksi tallennetaan, ettei tää crashää. Hei hei, pois tieltä! Älkää riehu. Siis rakettiryhmäläiset ei saa riehua. Täällä on lapsia. Te yritätte täällä radiotorni jutskallanne signaaloittaa Giovannille, että olemme vallanneet tämän Goldenrodin. Se on nyt meidän. No, mutta minä estän sen kuitenkin. Minulla on 5 Pokemonia ja 6 tiimiläinen on tiedossa. Siitä ei tarvitse enää jauhaa. Se tulee 8-salin jälkeen. Sen vaan paljastan. Ja Mutsi soittaa taas. Ja mitä, kuinkas voit? No just pari sekuntia kysyit, että kuinka voin, ja heti täytyy soittaa, onks sulla ikävää? Kotona tullaan käymään, joo joo. Sitten täällä, mitäs tää sanoo? Kouluttajille Pokemonit ovat heidän partnereitaan. On kamala, jos rakettiryhmä yrittää kontrolloida Pokemoneja. Mennään järjestyksessä vaan nämä matsit, ei tässä oo... DJ Bean pistää tältä meidän musiikkia. Hienoa. Kiva. Haluan signeerauksen siitä tältä. Ihan sama. Ei näin. Koffing. Taas. Mä vedän tän 35:lle, koska mä haluan tän mastrollisimman nopeasti. Typhlotioniksi, niin... Sitten me voidaan alkaa kiukuttelemaan näille muille ja... Itseasiassa mä en oo vaihtaa järkkää, koska Quillava saa liikaa expaa. Grimer, laitetaan Nidoqueen. Ihmeellistä, että kaikki on avattu pokepalloon. Tehdään Strength. Mä luulen, että mä tein Double Kickin, mutta se oli Body Slam, joka oli siellä... Koska tää lakittaa tää alaruutu. Tai no ei se enää niin kauan. Se on alkanut kestää tätä... alkaa ottaa kiinni jo tätä nykyistä vauhtiamme. Se olisi ollut tosi rasittaa, jos olisi lakittanut toi yläruutu. Se olisi ollut tosi rasittavaa sit. Ja monoäänestyksen tulokset näkyy sitten descriptionissa. Sano nyt sen toisen kerran. Että varmasti tiedätte ja subs, tilatkaa kanavaa ja kommentoikaa, mitä lystäätte, Pokemon-fanit. Ja mono-haasteita varten tiimi näette sitten vasta virallisesti näissä saleissa, salimatsessa. Ja huutomerkkiä heitetään. Kiroilkaa nyt hyvät aikuiset vielä sitten. Meidän pitäisi tatseja nyt halua kattoo. Silk Scarf. Siinä on itemi, mitä se käyttää. Mä voin järkkää hetki pieni. Sitten jatkuu taas ja... Täällä onkin professori, joka on... rakettiryhmän palkannut ilkeen puhuun. Sillä on Mangemite. Heitämme tuplapotkua. Kun sillä terassailla on potkastin noin seinää, niin Nidoqueen tulee ja potkaisee nämäkin. Täällä on sentään hyvä levelisiin. Toisin kuin näin rakettiryhmä, sinulla on 21 levelisiin. Joita me voimme ihan rauhassa piestä. Ja potkastaa näitä mangettihökkeleitä tonne seinään ja
kohta on seinä lattiat täynnä mangeetin palasia. Toinen mangemaitti, kolmas mangemaitti, että missä on mangeton? Voiko se kehittyä 30 tasolla? Jos oikein muistan. Eikä nyt sitä tarvitse kommentteja laittaa, että millä tasolla mangemait kehittyy. Ja mangemait kaipaa leviteittiä, koska siinä on nelinkertat superia maahan ja se on julmaa. Myöskin Aggroniin ja muihin Steel Rock Pokemoneihin ja miksei Rock Fireinkin olisi superia. Komento on kivaa. Heidän mielestään. Viisiin tulee täältä tämmönen kovan luokan vastus. Ja Viisingillä se leviteitti onkin. Se on hyvä juttu. Ja meinaa myrkyttää omaa lajitoveriaan. Tai no mä en oikein tarkkaan tiedä milloin se Arslokke palaa, mutta se loppuu heti siihen paikkaan, kun tulee blackoutti. Ja Kikarelin ansiosta nyt me sitten onnistuttiin. Mennään taas Arsloken puoleen, kun nyt ollaan hardcoreissa. Sen on täytyy pilailla. En minä voi. Kyllä se nyt vaan hävii. Sitten tallennetaan taas. Pokédexi 15, Badgeä 7 ja pelattu 8 tuntia ja 25 minuuttia. Ja sitten meidän täytyy pelastaa direktori, eli tämän paikan pomo. Ja Mary on tämä tyyppi, joka Proton on tuolla. Tossa on tommonen joku tyttö, joka vilkaili kuinka hyvä Proton on. Olen eri mieltä, Proton on huono. Siis taistelemisessa, mutta sillä on outo ase. Outo toi sprite. Miehet ei seiso tolleen, tietääkseni. Ja Proton on mies. Ihan vaan nyt kerroin. Ja lukioaikoina mulla ei sitten tule olemaan paljon aikaa tehdä näitä, koska tulee olemaan hommia ja onneksi ensimmäinen jakso on helppo, niin ei ole, se ei ole ollenkaan julmaa. Mut viimeistään sinä aikana tulee jaksoja. Viimeistään kerran viikossa tulee yksi video, mutta edelleenkään ei voi vaatia, että tehdään ihan teidän huviksenne koko ajan. Ja jaksojen lataamisessa menee aikaa. Ja täältä tulee Oddish. Se kehittyy Gloomiksi ja tietyillä kehityskivillä kehittyvät sitten Villeplumiksi ja Pelosoniksi. Peloson tarvii Sunstonen ja Villeplume sitten tämän Leafstonen. Ja nyt me nukuttiin ja me aiotaan käyttää nyt tämä Awakenin hetki pieni. Ja käytettiin Awakenin ja niitä on 10 kappaletta tämän käytön jälkeen. Ja mikä se, eihän niillä itse meillä nyt ole mitään merkitystä pääset on. Ja liigassa ainoa mitä me tarvitaan nämä full healit. Niin emme kauaa tarvitse näitä muita. Ja Oddish kaatuu Strenukkaan ja me saadaan tästä pikku expat ja Chrome tulee sieltä ja me vaihdetaan Heracrossiin. Itse asiassa se oli jo 3-4, nyt voidaan vaihtaa järjestystä taas, koska Heracross saa seuraavat 34-oseen. Laitamme Uriel Acein. Mä veikkaan, että tästä jaksosta tulee lyhyt, koska me haastetaan seuraavassa jaksossa vasta noin executivit. Tämä on hyödytöntä, se sanoo tossa, kun se antoi meille fyrrat käteen. Rakettyrimme ja Proton on ainoa, mitä tarvitsen. Kuka välittää Pokemonista ja muut soittaa kolmannen kerran. Tämä on havaittu aikaisemmin. Ja kysyit taas pari 10 minuuttia takaperin, että kuinka hyvin voit. Hyvin me voidaan, että ei hätää.
mitä nyt rakettipojat vähän kiusaa. Vaadetaan järkkää hetki pieni taas. Sitten ollaan taas täällä ja professorit huutaa meille taas, että luon jotain mahtavaa taas. Ja siellä on Porygon. Mutta Pokemon ei koskaan ole näytetty animessa ja siihen on erittäin lääkärin tai tämmöiset medikaaliset syyt tai terveellisistä syistä, että tätä jaksoa, missä Porygon oli, ei näytetty. Porygon kehittyy upgradeilla Porygon kakkoseksi, sillä Dubious-diskillä kehittyy sitten Porygon Zetaksi ja Porygon ihan siisti Pokemon. Kaikki suunnitelmani menivät hukkaan. Tallennetaan taas. Siihen on nykyään aina tarve, ettei crashää ihan vaan varmuuden vuoksi. Ei oteta mitään riskejä. Enkä halua menettää saveä, se on tosi ärsyttävä, jos menee kaikki. Yrität siis pelastaa direktorin. Tämä on sinun elämäsi virhe. Kukaan se nyt täytyy pelastaa, kun juonta pelissä mennään. Ja ette te rakettiryhmän idiootit saa mitään vallattua koskaan. Shadow Club. Tää pysyy Heracrossilla koko loppupelin ajan, koska mä koen, että mä tarvitsen, että Golbat, Diugong. Ehdottomasti tähän tehtävän Diugongin ensimmäinen ottelu koskaan. Tommonen norppa, hienoa. Norppa merileijona tyyppinen, kivaa. Tehtiin Aurorabin, just oikea isku. Me ollaan nopeampi, hyvä. No me ollaan 10 tasoa isompi ja Aurorabin on stäppiä ja se kukistaa ykkösellä. Tämä tulee olla se, joka kaataa ne Dragonitit, jotka kaadettiin aikoja sitten. Laitetaan Heracross takaisin kentälle. Kiva, kun kaikki on avattu pokepallo, niin ei tarvitse käyttää muita palloja oikein yhtään. Tehdään taas Shadow Claw. Niin Shadow Claw vie yhdestä. Noin. Mikäköhän kyky täällä on? Varmaan onks tässä varmoika? Sitä täytyy itse asiassa kattoo. Sitten kun rekordas päättyy. Uskomatonta! Ei. Ja mitä singerauksia tässä sitten lukee? Neljän kerroksen tuotantoa. No mennään tänne sitten. Direktorin pöytä. Mutta hyvät ihmiset, tuo ei ole direktor. Tuo on Petrel. Ja hänet me kukistamme seuraavassa jaksossa. Se on Moro.